Lisäpuiston taistelussa katsojat kiinnostuvat kahteen miehen. Pelikanshyökkäyksessä rymistelee lähes 600 NHL-ottelun mies Mike York ja Saipaan paluun 11 vuoden tauon jälkeen tekee Dale McTavish. Puntikiperheen oma messias ei anna uskollisten lappeenrantalaisten turhia odotella. Lähes puolen vuoden tauko tosipeleistä ei paina, sillä McTavish iskee Saipan ylivoimalla johtoon vajaan 6 minuutin pelin jälkeen. McTavishin 80. SM-liiga-osumaan esityön tarjoilee ykköskenttään verelle istutettu maanmies Tyler Radenbach. Suomeen saapuneella Mike Jokilla matkaväsymys painaa vielä jaloissa. Dwight Helmin tarjoilla on maanmiehelleen tekopaikan toisen erän lopulla, mutta yli 120 NHL. Kotijoukkue pääsee pelaamaan 4-3 vastaan 7 minuuttia ennen päätössummeria ja estradille astelee jälleen ihmemies McTavish. 38-vuotias kanadalaispommittaja odottaa ensin aikansa maalin kulmalla ja kun syöttöä ei tule, tällään McTavish hieman kauempaa ja lukemat ovat varsinaisen pelin jälkeen 3-3. McTavishin paluu SM-liigaan on kerrassaan häikäisevä. Messian hattutempun myötä Lappeenrannassa juhlitaan kauden ensimmäistä kotivoittoa.